Sunhan piti katsoa tää meidän kaa. No ei se nyt ihan mun makua. Mutta tää on varmaan teidän. Onko siinä pekonia? Joo. Tein sienipekonipastan. Se on Jirin lempiruokaa. Tiedän. Mikä sua harmittaa? Ei mikään. Mä oon vaan vähän väsynyt. Moi. Oh, mitäs nuoriso? Mitä te ootte tehnyt? Ottanut leffa. Aha. Ootte ollut kiltisti. No ainahan me. Hei muksut. Tulkaa kattaa pöytä, niin päästään syömään. Sanoisit jotain. Mitähän mun pitäisi sanoa? Ihan mitä vaan. Mä menen suihkuun. Ei se mitään. Lapset on tietysti etusijalla. Puhuitko Jirin kanssa? Mä yritin. Turhaan. Se rauhoittuu aamuksi. Yrität sitten uudelleen. Joo. Mut kiitos sulle. Kaikesta. Tsemppiä huomiselle. Öitä. Öitä. Ihanaa, kun oot mun ystävä. Pitäisikö meidän puhua? Puhutaan vaan. Anteeksi, että mä olin eilen myöhässä. Saat anteeksi. Mutta on tässä muustakin kyse kuin siitä, että sä olit myöhässä. Eli mistä? Milloin saatat vastuun sun elämästä? Onko sä tosissas? Mitäs luulet? Ei ollut eka kerta, kun sä mokaat. Kiitos, että muistutit. Tämä oli kyllä ihan ensimmäinen kerta, kun mä olin myöhässä. Joka johtui siitä, että sä olit kännissä. Mä nyt jön yhden lasin skumppaa. Ne muut joi paljon enemmän. Mitkä muut? Mä luulen, että sä olit Monikan kanssa. No mitä väliä siellä on, kenen kanssa mä nyt olin? Ei kai siinä mitään. Ihmettele vaan, miksi et sä sit voi kertoa. Sattuis nämä muut ole miehiä. Just. Tässä mulle kuuluu. Vaikuttaa vaan siltä, että sä alat taas salaille asioita. Mä arvasin, että sä otat näin. Tarvittiin niille jätkille pari lasia skumppaa. Mä vetin ne huiviin ja lähti menemään. Siinä koko juttu. Miksi te sit väititte Monikan kanssa, että teillä oli joku juttutuokio? En tiedä. No okei. En olisi saanut juoda skumppaa.
Enkä olisi saanut tulla myöhässä töihin. Mut mä en ole tilivelvollinen sulle siitä, että kenen kanssa mä liikun ja kenen kanssa en. Siinä vaiheessa, kun se liittyy Severi ja Nella, niin kyllä sä oot. Ihanko me niitten kanssa joisis kumppaa? Mä haluan, että ne joutuu taas löytämään meidän kämpästä vieraat jätkiä. Nella ei ole ikinä löytänyt mitään vieraita jätkiä meidän kämpästä. No mut Severi on! Minkä takia sä aina kiusaat mua? Kuulostaa kivalta duunilta.